Jatkuu taas. Justiin tultiin sieltä laboratoriosta. Nyt me mennään etsimään lisää ja olisikohan joku vesimöröntyyliä tullut tänne pomppiin sillä välin. Se pomppii, se loiskii. Tiedän mitä se tekee. Tekee tämä vähän turhan syvää sillä. Kun se ei tykkääkään niin syvistä vesistä. Mitähän täällä ois? Siellä on jänniä juttuja täynnä. Elikkä se on Androna. Ja mikähän se on toinen? Pitäisikö siitä Androna? Joo! Sinä on vettä! Kuinka... Tuliko se oli ihan mahalaiskalla alas sitä? En mä tiedä, varmaan hyppäsin päälle ja veteen. Voi olla. Ja tämä on... Joo, niin. Vedetään pahimmat ensin. Ai, mä sanon avaimen tänne. Storaket on aina pahoja, ja sinne niin haluan kuolla ihan kunnon kerralla niin silleen ihan mukasti. Haluan vetää tuolta ympäri, ennen kuin niinkään... Et sä sillä pysty vetämään, siihen tarvitsee aika paljon potkuvoimaa. Mä pitää olla tökkiä, no se jatkuu. Lisää ovia. Yeah! Paljon ovia käytäviä. Tää näyttää mukavalta. Lisää ovia, paljon käytäviä. Vasemmalla, oikealla, joka puolella on ovia. Oh, Jesus. Tämä nyt on kaikista kauimpana muisto, niin mä otan tämän. Miksi tuonne? Johtavaa. Sisään. Ei herra jumala. Ah, selkkaa. Ei vittu, tää on nurkanakaan kumminkin. Hyvä. No niin, eli jos me etsimme nyt kahta erilaista ainetta kohtaa. Joo, mistä meidän piti... Mitä me saatiin, niin me saatiin jotain teleporttaamislitkua. Teleporttaamislitkua? Joo, teleporttaamislitkua. Mömmöä. Kastiketta, en mä tiedä. Kastiketta, onko täällä paikalla mitään virkaa? Täällä on kaikenlaista mömmöjä, mutta... En mä tiedä, näkyykö hyllyä mitään hohtavaa ainetta, kun meidän piti nyt kaksi. Se piilotettu sen nopeasti. Ei tuskin, vaikka ei täällä mitään ajattelee ottaa korokkeella. Ei, normilitkua. Normilitkua, sitten täällä ei oo mitään kuin laundadumää. Niin, se laittaa sinut valmistautumaan sinun toiseen suuntaan. Häh? Ei kun jää saavista. Niin. Joo. En tiedä. Mitä luot on? Se on huono tässä kurkkaamisessa. Vähän muuten hienoa, joku tulee tuolta se kurkkaa täällä kaarton maa. Se on se hieno, jos kaatuu. No. Shine. Use the power shine. Mä haluan mennä ensin... Ei, miksi? No mä sinne vasempaan. Joo, mä otan ensiksi kaikista mahdollisimman kauimmaasta. Tässä on asti kaikista suoraan sinne edessä. Ne on parhaimpia. Jaha. Wow, siellä on. Sepäs onkin pieni huone. You are a little fucker, aija. Joo. Jaha, no teki vielä kaupan päällä. Nyt tapahtuu jotenkin hyvin kamalaa. Wow, öljyä! Oh, mitäs? Mikä sattuu? Täällä oli, onko tämä epäreilu, jos me käytetään jotain lantern-haksuja? Voimatuushaksutena valteasti. Spiders! So many spiders! Tuo ei tiedä yhtään hyvää. Niinpä. Hei, tuolla on Penubra mielä. The mine's growing with them. I'm not going there. I don't like spiders. Nope. Not one bit. They can have it. I don't care. I have what I need from the mine anyway. I just hope I don't run out of mercury. The little bastards are resilient though. No matter how many times I threw a massive rock on them, they just kept going. They certainly aren't anything like the spiders from the former realm. Spiders actually died when you crushed them. Oh, how I miss my former world. I hope I will see it again someday. Tulee minä, että kuka laittaa viestinsä Spiders. So many spiders. No. Oot kattonut nostalgian kritiikkiä? Mitä niistä? Siis se heppuli, se
mustanaamainen se, joka sanoo Spider-So. Ai ja se... Joo, se on Se heppuli. Mistä elokuvasta? Ei kun elokuvasta. En mä muista, mutta se on kumminkin se heppuli. Joo, se... Se on nostalgia-kritikittä, jos se vaan maalun naamansa mustaksi. Kyllä mä nyt sen tiedän. No, siis se Luuleeko se muiksikin se voi sen veli. Ikäiseksi. Se velikin näyttelee aika Eikä näytä. näyttele osiossa. Kohdassa. Tinderboxissa Örnimäinen ei tykkää, kun siitä eikä varsinkaan se, että niiden avaimiakaan. Ei sieltä tuu mitään, mä voisin veikata, kun sä oot tällaisessa ahtaassa paikassa, niin ei se mitenkään voisi tulla sun se... Se teleporttaa, se valuu tuolta jossakin reiästä tänne. No, ei kukaan valunut mistään. Mä en tiedä. Mä vaan yhtäkkiä rupeen ajattelemaan kaikkea randomia. Arvo mitä mä ajattelin äsken. No. Mä tein Power Rangersin sitä tunnaria. Go Power Ranger! No hyvä kun mä en muistan tuolla asia, nyt sä olet sen takaisin mun mieleen. Saatanin nuoruus. Säätelin nuoruus. No niin, eikö nyt onnistu. Ei, okei, nyt on nyt näin. Ei saa liikkua samaan aikaan, okei. Nyt tuli jotain. Elikkä onko toi nyt viimeinen? Se toinen olisi tukattu. Joo, se on viimeinen. Mitä sieltä löytyy? Katoppas vaan. Pimeä käytävä. Hän tykkään tällaisesta. Mitä? Mitä? Only don't escape. Don't leave me here. Mikä tämä harniska on? Mitä sä nyt teet? No, tuosta teleporttas se ovi perseeseen ja harniska tuli tilalla. Harniskoja. Kannattaa varoa harniskoja. Mä en luota harniskoihin, jos kun minkälainen Örnimäinen iski alustaa. Niin se oli umpikuja. Niin eikö se kato se ovi mun siinä menee. Näin, tähän tyyliin. Tässä on joku puzzle, eikö ookke? Hei, koita niin kävellä takaperin. Katso mitä tapahtuu. Pelottava. Ei se auta, vaikka sä kuinka katot sitä päin. Mitä mä... Tuo on nyt eri päin taas. Mitä mä teen? Tuo lähemmäs koko ajan. Niinpä. Sulla on aluksi pitkä käytö. Kohta jotain tapahtuu. No älä. Pitää mun niinku ihan tahallisesti päästä tuon lähelle? Kai. En mä tiedä. No se näkee sit. Se pitää päästä lähelle. Okei. Punaista valoa hyvin... Ei kai nyt oo se. Mikä? Se sun ihana, kun sä kerrot siitä hienosta asiasta. Se isosta Örnimäisestä, mikä onkaan. Mitään isosta Örnimäisestä. Oot sä puhunut? Miksi mä voin Joo. Ai ja jotenkin enää tarvittaa. En mä pelastunut. Miksi mä en pelastu, kun sä ruvet siellä öittelemään? Mä vähän pelastuin. Ai jaa, tää oli vaan kuvitelmissansa. No niin, Daniel, vedäpäs nyt itses ei, onko sulla sanity poissa niin? Poissa. Ei, Poissa, mä nyt sitä otan. Se oli vaan tällainen hetkellinen. No okei, mä otan. Joo. Kato nyt. Ei kovin paha. Mutta ei mulla laundadumi. Tää arvoisin, että näytiin näkyjä vai? Ei, missä sun? Tää mä näen. Niin. Fuck. 2 yhtä. Mä en tykkää, jos mennään suoraan. Ne, jotka haarautuu aina Örnimäelle, sinne mä haluan. Siinä sä haluat. Niin sinne mä haluan. Ne asustaa jossakin komeroissa. Varsinkin tässä pimeissä paikoissa. Katsos lisää potioneita. Olisiko täällä mitään aineksia? No, täällä vaikka mitä aineksia, mutta... Sellaisia hohtavia aineksia. Niin, sellaisia hohtavia. Aika epäilyttävää, kun ne hohtaa. Aika uskon, että se koskestaa taas se. Varmaan aika helvetin radioaktiivisia. Niinhän sä luulet. Melkein meni sinne sisään. Niinpä. Vois olla kyllä hienommaksi mennä. Ei tarvitse täälläkään mitään olla. Katsotaanko sen pöydän nyt tarkasti? Pöydän. No niin, siinä on lainen. Nyt. Ei se on sännityö, se on sännityö. Ihanaa. Pois. Elikkäs, täälläkään ei tarvitse mitään olla. Eli sit joku sairas henkilö vaan eteen pullojen taksuuden piilottamaan. Koska mä en jaksa ruveta nakkailemaan kaikkia eriksensä irti. Tullaan tänne sit, jos me ei mitään muuta löydetä. Näinpä. Mikäs mun johtonimeni tuossa?
Minkä takia tuolla saisi äänittyä, kun Myri hyökkää sitä on maassa ja kaikenlaista? Tuolla toi mistä sä tulit. Niin. Mä voin katsoa, että Myri lähtee jahtaa mua. Ei, mitä hemmettiä tämä nyt on? Se kääntyy oikeaan, joo. Sä luulit, että se jatkuu eteenpäin. Niin, miksi nää nyt on niin pimeitä kaikki? Mä en tiedä minkä takia. Jeesus! Tää vetää omiansa tää nyt jo. East Coastin lunatic. Vittu vaikka sen pienen housuihin. Täällä vois olla jotain. Siinä hohtaa jotain. Ei näitä harhoja. Oletko oikeesti jalan puolesta pöydän? Varmuuden vuoksi että potkaa sen mitään alas. Sä et oikein luota siihen, että mä menen ihan nice and smoothly läpi. Ota se sitä läpi. Cuprite. Se on oikein Cuprite, mitä mä saadaan? Bromine? Me saadaan ihan eri ainekset, Niinpä. I now have the blood and the bromine. All is left is the mercury. Jota mä haluan sitten juoda. Eikö mercury on melkein sama kuin mercury? Mercury? Niinku anteeksianto. Mercy? En mä tiedä. Mercy ja mercury, aivan eri asia. Mutta eikö ne vähän kirjoiteta tai sanota samalla tavalla? Joo, kai. Se on oikeesti litistä itseäsi. Ei se oo samalla kirjoitettu. Nyt tuolla alkoi Edelmeri hallusinaatio, mutta tuntuu taas siltä. Jos sä kerran tiedät sen, niin... En mä tiedä mitä, mä vaan tuun siirstämään vähän silmiäni tällä hetkellä. No, ei vielä mitään pahaa, so far so good. Sä vaan kävelet siinä, että... Ei kyllä mä näen, mä en vaan halua nähdä niin paljon. Mä en halua vaan nähdä niin paljon. Mikä taktiikka toi nyt taas? Hei, siinä on pöydällä kai jotain. No ei oo mitään sellaista ihmeestä, mitä tarvitaan. Se on mun pakoreitti. Ai se on pakoreitti. Se on pakoreitti. Tuskin että... Ai jaa, ei ookaan. Se on useampia vaihtoehtoja. Niin onkin. Mikä ovi tämä on? Aha, jaha! Spiders! That place is full of spiders! Okei. Paljon sulla on tota laudanumia? Laudanum. Laudan. Oi kun mahtavasti. Siis. We are invincible. No. Okei. Hei, tuossa on ovi. No niin, sen pitää katsoa, sitten mennään maailmaan. Ei, kun siellä on spidereita. Ei siinä se heppu, joka kirjoitti sen halunnut, niin miksi mä haluan sen? Sä tykkäät hämähäkeistä taas. Mutta aina sehän sanoo, että siellä saa mercurya. Tämä näyttää todella jännää. Todella. Älä. Sä sanoit, että siellä on mercurya, mutta se ei halua sinne mennä, kun siellä se on jo. Vai miten se on sanoo? Jos halus kerätä kaiken mercurin sieltä, että se pääsee nopeaa pois. Mutta siis sillä oli jo mercurya valmiiksi. Tai sitten se sai niinku luotua sitä. Se lypsi elohopeaa hämähäkeistä. Ei, se kaivaa elohopeaa jostain. Mutta ihan amnesia, jos mitään hämähäkkeä se on. Ei, ne on Penubras. Niinpä. Ja se jos... Mitä me tässä pelataan? Juu, mutta... No tuskin se nyt Penumbran modiakaan tähän saa laitettua, kun sit on musta saanut asentaa tää custom story niinku vähän eri lailla kuin nyt. Niinpä. Koska siellä ei Joten unohdetaan hämähäkkeä. Jos ne on sitten niitä samoja monstereita, se niin, se on vaan tehnyt siitä jotenkin erilaisen skriptaamalla. Strippaamalla? No en mä kattoo, että se on jotain muuta kuin öljyä. No. Sä kuvittelit, että se on jotain. Mä toivon, että se on niin muuta kuin öljyä. Ei tuossa on siis tukattu ovi. Hehehehe. Siellä on kolo. Siinä on siis tukattu ovi, joo. Nice. Mitäköhän siellä on? Saako sitä edes auki? Ei, se on vaan koriste. Onko muka? En mä tiedä. Mikä tää nyt jäi jumiin? Joo, se on koriste kai. Eikö tuo pitäisi saada jotenkin auki? Se on koriste, jos sä et saa sitä kiinni. Kyllä nyt se pitää saada. Miksi tuohon laittaa toisen sitten auki? Laittaa vaikka joku ison kiven siihen päälle, sitä voi liikuttaa. En mä tiedä.
mennään kattoon, mitä se on keksinyt hämähäkeillä. Katsotaan. Öh. No niin, katso niitä. Ei, koska me taas aloitettiin se kuvaaminen. Mä en tiedä. Miksi me ikinä katsota sitä? En mä tiedä. Mulla on niin uppoiluttu tähän. Tehdäänkö me tästäkin joku puolen tunnin? Pilkotaan se paloihin. Tai mitä? Joo, se vois mennä vaikka niin. Katsotaan monenko pahasta saadaan. Mennään tämän kohtaan ja hankitaan itselle sitä keskimmäisestä ovesta. Hei, kun tossa on boksit. Zorro. Zorro! Oh my god, tähän mitä Eikö se Zorro? on miekkaikaa? Ei ollut. Vitsi. Mä en luullut. No, oi Mä en ollut. Antelias saatiin laundietumiaa. Mulla on vähän master of näitten kaappien avaaminen. Se poraa, joo. Mä poraan auki. Ei mitään. Mitäs se oli heppunut Jotain kirjasta? samaa heppuja. This man is terribly confusing maze. It is hard to maintain one's bearings when traveling through it. Since everything looks so alike, for this reason I have noted the location of the Zinabar vein and take the steps to reach it, followed by the route to escape hatch if necessary. Ai jaa, se hatch, siis se mikä se oli, niin se oli sellainen escape. Sellainen. The Cinnabar vein is characterized by grey rocks surrounding it. In contrast to the brown rock all through of the mine, the path is as follows. Okei, pitäisikö laittaa ylhäällä? First left, then right. Keep left, keep walking until the ore is found. Extract ore, turn 180 degrees and follow the next steps to reach the escape hatch. First left, keep straight, then right. Then keep straight once more. Follow the long pathway to make right. Then follow the tunnel to escape the ladder. Okei. Wait, was that right? I don't remember. Se on varmaan joku tuo oikein. Ai jaa. No me vedetään randomilla. Me vedetään ihan niinku randomisti. Mullahan sitä tuuria löytyykin. Tuuria aina mörimöri suuhun. Mähän ei... Let's go down to the deepest holes. Welcome Penumbra spiders and caves. Yes, this is fucking Penumbra. Okei, siellä on hämähäkkejä. Kuulostaa ainakin siltä. Mitä? Takana. What? Mikä ääneen meni? Se on... Mitä tätä ääntä vaivaa? En mä tiedä. Aivan niinku se olisi hämähäkkejä jonain. Varo! Mitä hämähäkkejä? Näkymättömiä hämähäkkejä. Siis se ääni alkaa uudestaan, kun me mennään tästä näin Ei ku... What? Näin. Why? Ja mikä mua hittas? Mä tiedän. Nyt kuulee... Joku lähestyy mua, mä kuulen sen. No niitä hämähäkkejä näkymättömiä. Näkymättömiä. Mä en tiedä. Kato nyt. Joku hittas sua. Ei täällä mitään oo. Näkymättömiä hämähäkkejä, yhtään uskoa jo. Oisko muuten asentanut joku teksturipäkki tähän? En mä tiedä. Oh! No niin, siinä on jo. Pitäisikö meidän kattoo nyt oikeesti sitä notea? Mä otan vähän liikaa damagea, jos mä... Ei juokset vaan nyt jonnekin ja katsotaan mitä me tehdään. First left, then right. Keep left. Okei. Sitten menetään nyt aureja. Vasen, oikea, vasen. Yes. Täällä on jotenkin näkymättömiä hämähäkkejä. Eikä first left, then right, and then left. There's no Vasen. on tämmönen, joo. Joo. And then... Joku lähestyy mua. Ja... No niinku runeskape ääniä. Mikä örimöri se runeskape? Se siinä on orea, eikö? Ei tuo Ei, se kirja. oli sinne taakse. Ei. Minne? Se oli sinne. Tuonne. Joo. Sun piti kääntyä sitä 80 astetta. Ai niin joo. Okei, nyt mihinkä? Katso. Mutta siis meidän pitää ottaa joku ore, eikö? Ei vittu, mitä snappeja. Vielä 80. Turn for the next steps to reach. Missä se ore luki? Ai jaa. Ai niin se ore, en tiedä. Reach the escape hatch. First left, tuonne. Ei kato. Decrease. Niin mä käännyn 180 astetta ympäri. Next step to reach the escape hatch. Joten tosta pääsee sinne pakoluukulle. Mutta missä niin on...
Eikö meidän pitäisi nyt tistää ainetta täältä? Niin. Pysypää. No, mennäänkö kattoo nyt mitä tuonne päin ensin? Tuonne, No, mikä mennään tää nyt tänne. neuvoo. Tää ihan rannilla vai? First left, keep left, straight. Right. Eikö left, left, straight. Right. No, tee Vasen, mitä vasen. pystyt. Suoraan, oikea. Kiinni. What? You failed. Ai. Äiti, mä feilasin. Mä oon hyvä ihminen, joka pelkää pimetunnelta, jossa menee näkymättömiä hämähäkkejä. Epäiltäänkö kivi? Se on sun perseessä. Se on näkymätön, yritä jo uskoa. Mutta miksi se hittaa mua? Se on kerran näkymätön ja mä en näe. Miksi mihin helvetin hämähäkki se on, jos on näkymätön? En tiedä. Se stalkkaa mun kuulosen askeleet koko ajan. Nyt kuulostaa, että niissä on vähän enemmänkin tässä, että mä tiedän. Okei, nyt oikealla vasemmalla. Left. Oikeesti, onko mun vähän joku texture vaikka tää asentaa? Taas, eikö se ole niinku left, left, Sitten oikealla. right, ja suoraan. Ahaa. And then right. Kai. Mikä kivi se on? Pystyykö se tekee sille kivelle? Jotenkin musta tuntuu, että mä menin just sen ympyrään. Ah, fuck you! Ehkä sä meet ympyrään. Mä menin, tää on se sama kivi. Ahaa, mennään sinne takaisin. Sitten sit ympyrää. Oho, jos mulla on loputon länteri. Niinpä. Ei mitään kiirusta HP, jos vaan tahtoo vetää. Miten sattuu. Mitään. Tuo kivi oikeesti niin. Ah! Stop that Se näkymätön juoksee. paskaa. Venä, mikä on juoksuna? Ah! Hitataan. Ah, Ne hitti pelaa. Ei double hittää. Okei, mihinkä seuraavaksi? Tuonne Oikealle. tänne näin. Oikealle, joo. Saatanin. Oh, Ei, mennään Ei, tänne. Tuossa me tultiin. Kyykkyyn. Koko ajan. Mun näkymättömät hämäkit. Ai! Yrittää hitata mua. Oikealle. Random juoksemista. Se. Okei. Me ollaan aivan eksyksessä. Ah! Tää. Vaihdoksen suuntaan. En. Oh, mitä ihmettä? Mitä tämä nyt on olevinaan? Tää on raiskausta. Tämä on saatani, ei... Meillä on enää enoa juoksee. Juoksee. Mä tuntuu, että mä oon menossa takaisin saman paikkaan. Mistä mä tulin? En tiedä. Mä kuolen. Mitenkä ne hittaa? Mä en tiedä. Siinä! Kiipeä! Toinen puoli! Nouse! Kiipeä! Tässä on se escape ladder, mutta mä en löytänyt Mercuryä. Who cares?